No niin, saatana, se on hanski moi, mitä mulkut. Saatanan vitun. Ootte kusipäitä. En yritä olla mitään muuta, mutta henkari perseeseen sanois ruotsalainen, kun itseään etsi. Etsimällä ei löydä mitään. Ei yhtään mitään. Mulla on tämmönen snadi, tämmönen vaate vitun G-lokkaus meininki tässä. Jos katot, niin vitun tyhmä oot. Olen vitun pahollani, mutta tota, joo, tässä on jotain Prisma Glade, mä en tiedä oikein mitä nää on. Niin on jotain paitoja ja tämmösiä nyt tuli hommattua. Ja sitten mä käyn porvari meiningissä ostaa jotain Gantin tämmösiä vähän niinku tässä tokkajuttuja. Kyllä te tiedätte, joo, siinä on vähän on tota tämmöstä meininkiä. Pikkusen niinku lomarahat silleen, että ei jää enää saapuskaan yhtään niinku, ei niinku ei jää enää, että nyt syödään näitä paitoja sitten, saatana. En mä oikein osannut sanoa, mikä siihen niinku juttu oli, että nyt mä ajattelin, että kyllähän se nyt me. Hei, te ootte niin vitun tyhmiä te katsojat, mutta niin olen minäkin. Ja kadehdin teitä, koska te ootte niin saatana tyhmiä. Mä ostin tämmöset. Mä en tiedä, mikä helvetti. Täällä nyt on lappuja kaiken näköisiä vittu. Täällä niin. Tää on se Lacoste tennarit. En kerro hintaa. Kerronko? En, koska olen kusipää, olen muutenkin. 99 vitun euroa! Sattuu sydämeen. Mitäköhän muuta paskaa täällä oli? Soppailuvideot on kivoja, koska niinku mun mielestä näitä niinku miehet ei hirveen usein näitä. Musta niin ikkuu! Siis tehdä teille ikkuu! Niin, välttämättä naapurit. No joo, täällä on joku, mä en tiedä mikä täällä on. Sieltä ilmestyy tämmönen, joku tämmönen kauluspaita. Tommonen sieltä sitten tuli. En ollut raskaana. Heko, vitu heko. Mutta tota, joo. Mä oon tämmöset, tän tyylit mä oon hakenut aika monta kertaa. Se on vähän sekaisin tossa, mutta niin on kuvaajakin tai jotain muuta G-lokkaa. Ja no mut se on ihan sama kuin, mut jotenkin tän tyylistä mä oon halunnut, ehkä valkoinen. Mä oon halunnut musta valkosta niinku ruutua. Tässä on nyt harmaa. Tää ei oo ihan sitä, mitä mä niinku lähdin hakemaan, mutta kumminkin, kun ei vaan tunnu löytyvän, pitäisi lähteä muualle sitten kattelee. Mut vittu, te ootte niin saatana tyhmää jengiä oikeesti. Vittu, mä vihaan teitä. Te ootte ihan vittu äpäriä. Te ette tiedä, silloin kun sulla alkaa verenpainelääkitys, sä oot 37-vuotias, sä tiedät, okei, me kuollaan. Mä kuolen. Se on ihan turha yrittää olla yhtään siellä, kun on kovin nokkela, että mä urheilen tältä. Sä kuolet, vitun idiootti. Sä kuolet, ja se on fakta. Meistä jokainen kuolee, ennemmin tai myöhemmin. Joko sä jaksat sitä vitun pelleilyä siinä ja yrittää, mä oon jaksanut joo, mutta sitten mä ymmärsin, että me kuollaan. Niin arvaa, mitä tapahtuu. Kato, sä arvasit, joo, nimenomaan. Mä rupesin vetää viinaa. Ja se on yksi semmonen juttu, mikä niinku on ihan tosiasia. Vaikka kuinka näitä kilkkeitä, bemaret tai jotain muuta paskaa sun elämässä on, niin ei se sua pelasta. Siellä jossakin maataan, ja oikeastaan nyt matoja, jos te ootte kuvitellut, ne madot tulee, kun sä kuolet, jotenkin sinne arkkuun. Ei ne tule, vaan ne madot syntyy sun sisällä. Ymmärrätkö? Elikkä sulla tulee semmoinen, niin kuin, sun kaikki mätänevät osat, niin siellä syntyy, ei ne tule sinne arkkuun, vaan ne on sun omia matoja. Ja ne omat madot nakerruttaa pikkuhiljaa sut pois. Ja se on totuus. Okei, se on vähän ilkeä kertoa, ei kovin tälleen välttämättä ihan pitänyt kertoa, mutta kun joskus aina miettii itsekin sitä, anteeksi, että nyt vähän ottaneena näin, mutta tota, se on ikävä juttu, ja sen takia nyt kun elää kumminkin vielä, niin ihan kiva tämmösiä, vaikka Lacosten paska näin, maksaa vähän, okei, no maksaa, on lomarahat, okei, just näin, niin tota noin, niin, ei, no nää on nyt Prismasta joku 19 EG, tai mitä vittu, 20,
Joo, ei, no hinnat nyt on vähän häilyviä. Että jos ostaa Gladiusille, silleen, on lomara, anteeksi toi lähti vähän. Mutta tota, jos niitä kerran vuodessa tekee, ai saatana, se on, niin, just näin, että se on tosi hankalaa, on, totta, niinpä. Mutta ei, tässä nyt, tää vitu vakaa vitu James wannabe Bondin paskia se täällä vielä. Mä en tiedä oikein, että pystyykö näitä edes käyttää, tai onks nää niinku, se nyt on tossa niinku, pitäis vittu laittaa nyt joku valittaa, oi vittu, kun sä oot tyhmä, kun oli väärinpäin. Onneksi tää on hyvä juttu, kun kukaan ei tsiigaa. Tää on niinku siinä mielessä ihan hyvä, että on semmonen aito G-luokka ja semmonen aivan tautisen kova niinku joku Miss Pasi Viera tai Miisa muusa vittu. Mitä vitus pedeen on niinku ihan tosissaan tekee tämmöstä vitus skeidaa. Niin tota, tässä on niinku ihan hyvä juttu. Mä ajattelin, että ei se, että voi löytyä, ei voinutkaan, tavallaan löysin, mutta en ihan, kun ei niinku, ei aivan mene ihan nappiin nää vitun kenkäostokset, mutta kyllä nää nyt jotenkin on semmoset niinku, se on aika, mä en tiedä miten se näkyy tässä kuvassa, mutta se on nyt aika tumma, näitä oli vaaleampia versioita, se oli vähän jotenkin, mä ajattelin, että ei vittu, onks mä oikeesti hetero, mutta sit kyllä mä näin, että mä ajattelin, että onkohan mä nyt kumminkin homo. Mutta tota, mietin hetken aikaa sitä mun seksuaalisuutta ja päätin kumminkin sitten ostaa. Tuleeko se pilli mukana vai mikä vitun, mikä tää on? Mikä vittu tää on? Kenkä, mikä? Ei se voi olla ei saatana. Mikä tää on? Onks tää joku kenkä lusikka tai joku? No sä ime pillillä tuot. Kattokaa nyt. En mä ainakaan nää anneta poru. En mä osta näin kalliit kenkiä yleensä. Tämmönen saatana staga. Mikä vittu? Tää voi pelaa jotain vittu lätkää täällä melkein. Ei voi. Voi. Täällä päällä jotain. Kai se on jonkin näköinen kenkä. Lusikka! En mä tiedä, onko tää on ruotsalainen merkki, ihan pakko olla vittu. En mä tiedä, mikä tää on, saatana. 99 € per raano. Mutta tää käyttö on? Mikä takia ne tunkee niinku tämmösen saatana stagan tänne mukaan? Mitä vittua mä tällä teen? Tää on kai se jotenkin. Tukeeks se jotenkin? Eikö sinne ku? Joo, jos joku vitun idiootti kommentoija on siellä ostanut tämmösiä ihmeellisiä porvari vitun mikä tää on? No niin, tää on tää. Tää läppä tässä. Tämä. Joo, sen mä nyt ymmärrän kyllä, mutta... Ei vittu. Ei kai se, että en varmaan se tule käyttämään näin. Tän ostin nyt muuta vaan, että jossain kohtaa varmaan... Laittaa takaisin tuonne boksiin kato lepäilemään ja se toi mysteeri tikku tonne ja kansi päälle, niin katsellaan sitten jossakin vaiheessa se jotain käyttöön. Mä en vittu voi ymmärtää. Tästä ei mene teostoa. Kukaan ei tiennyt mikä biis. En kerro, koska silloin voi mennä teostomaksuja siitä jopa. Se on tässä oudossa tilanteessa, kun elellään. Niin. Ei, se on, tossa tuli henkari, onks se hengari? No mä hengailen, tää on hengari. Tää on hanski, he on hengari. Mä hengaan tän paidankaan, kyllä mä tykkään. Mä kun lähden liepolla, bossee kattoo, katon Lialahteen näs, niin se on niin hieno. Ainakin mä tykkään tästä ihan entä, mä en tiedä mitä vittuna kenkä, noin ihan perses. 100 € joku saatana staga meges. Mikä se staga on?
Onko tää nyt sit silleen, että niinku... Mä en tiiä. Kauheeta mä... Tää on ihan hyvä mytu ainakin duunattuu tässä, jos ei mitään muuta. Pesismatsi. Kuka voittaa? Kuka lähtee? Uskaltaako kuka? Tuh! Menkää, miehet! Ja lesbot ja huorat, menkää tekin kenkäkaupoille, että tulette yllättymään. Näiden sisäspuoli löytyy ihan mitä. Mikä vittu tää? Täälläkin on. Mitä kalliimmat kengät sen... Se oli kuitti. Mutta et mä suosittelen, se kannattaa todellakin käydä. Mä en tiedä yhtään... Mikä helvetin tikku siellä on pitänyt... No... Mut kumminkin se nyrkki sääntönä, saatana, on se ainakin mun mielestä, että mitä kalliimmat kengät, sen ihmeellisimpiä juttuja voisi kenkäpaketin niin kun seasta löytyä. Mä en yhtään ihmettä, että se on kuollut joku marsu, sit jonkun tässä silmälasin sanka voi olla ihan hyvin, no, tai jäämistöä sieltä, tai niin kuin... Onko se muuta, mitä tää... Kato, tää on vähän jäänyt tää... Vagabondi... Tää on niin vitun pitkä video, että... Eikö se... Ei, joku tylsä kuitti. Ei se... Mä olisin voinut olettaa, että siellä vielä oli joku semmonen satana... Joku toinen semmonen, että pitäis niinku... Mitä vittu se oikeesti on? En mä nyt jaksa vielä lopettaa, mun on pakko käydä katsoa vielä. Mut ihan oikeesti, jos... Ei kukaan varmaan näin pitkä... Haneman 82:lle terkkuja, se pakko sanoa, mutta tota... Eikö tää enää kamera, onko tää kauhuelokuva? No niin, mä ajattelin jo, että tää menee kuin... Tää on kuin Blair Bitch 22. Niin tota... Mä mietin vaan, että jos tää enää näy siinä kamerassa, sit rupee olemaan niin spookia touhua. Kyllä se näkyy, että tota... Mitään. Onko se oikeesti joku? Ei se, en kenkä. Kyllä mä vittu tiedä, mitä kenkälusikka näyttää. No normaali lusikka. Että tää niinku, että kato nyt. Nyt kato. Noin. Käännän sitä. Noin. Käännän näin. Ja pää on tämä. Se on niinku... Niinku... Ennästä tukossa. En mä, saatana. En mä tiedä, niillä on, tai siis teillä, ketkä ootte rikkoita, niin... En mä tiedä, jos tää nyt on tää, niin tolla nylpyrällä vittu pitäis toi kenkä niinku voi kun meni ihanasti. Tähän... Tämä kenkäluus... En mä tiedä, mutta... Joo, turhaa tässä kai enempää. Tässä 14 minuuttia lähentelee, että tässä menee... Menee niin paljon aikaa tähän niinku ei-dokaamiseen, koska tota, jauhaa tämmöstä paskaa tänne, ja mä tiedän, että katselit ton ihan vitun kusipäätä, niinku oottekin ihan täysiä mulkkuja, mä vihaan teitä, muistakaa se vitun alapeukku, älkää koskaan tsiikatko, koska niinku tää on tää juttu. Mä inhoan tämmöstä saatana Niilo 22 paskaa, ja vitun viherrahoja, karvaturpa, vittu kihdit on vittu, ja... Ne sokeritaudit ja ei pysy pystyssä. Tommosia vitun apinoita, saatana. Ois edes vittu jotain järkeä, kun tollaset saatanas pedeli, kun Marko vaan, Allahu Akbar, vittu, käyn kirkossa, saatana. Vittu mitä pellejä. Ei niinku mitään järkeä. Musta niinku, ei täskään nyt mitään järkeä, mutta on tässä jotakin järkeä. Mutta jos on, mä en muista, että olisiko Marko vitun repaisensa vitun saatana kehäraakinkaan ollut ikinä edes mitään järkevää, niinku ylipäätään kysyy. Tämmösiä asioita. Saatana. Vittu mun tekee mieltä tehdä hampurilaistestejä. Mä rupeen jonain päivän tekemään niitä. Ne ei oo suomalaisia, mä teen aina ulkomailta. Mutta Puolassa on ihan helvetin hyvin. Niin jos oot tekenyt varsinkin Abrisnitsa. Abrisni? Se ei oo se Abrisnova. Niin se on ihan vitun hyvä niin jointti. Siellä kannattaa käydä. Se on niinku, se hampurilainen ei oo enää semmonen niinku, että se...
Että se on niinku aivan niinku eri maailmasta. Mutta siellä kannattaa todellakin käydä, jos käy. Liettuassa, Latviassa, käykää ihmeessä. Ei mitään vitun Hesburgeret sun muuta paskaa, mutta okei. Mutta näihin vaat paskat tunnelmiin ja vituttaa nyt taas, kun lomarahat meni ja saatana näytä hylkeältä tai kalastajalta tai jotain muuta idiota. Mä puen ettees päälle, mä jätän ne vaan tänne vitun lattialle. Ei siinä koiratkaan. Olkaa koiria, haukkukaa, vittulkaa. Olkaa sovinisteja, haukkukaa. Neekerit vittuun, Suomi suomalaisille, meille, suomalaisille. Neekerit vittuun, vittuun, neekerit vittuun, vittuun. Neekerit.